aika Devil May Cry 3. Jatketaan Assassin's Creedia sitten jossain vaiheessa. Lähdettiin, että homma on Kampasia Studio, kun se oli. Että sillä saisi sitten siinä vähän paremmin renderoitua niitä videoita. Mutta joka tapauksessa valitan, jos puhe sekoilee tai en oikein saa sanottua, mutta en oikein saakaan, koska mä kuulen omaa ääneni tähän sitä kuulokkeessa, että mä pystyn niinku nahtamaan peliääniä ja samaan aikaan mun puhetta. Mutta niin, mulla on tässä tää Easy Moden läpikäynti tässä vähän kesken. Eli nyt hommataan tää airahaikki. Tää on tämmönen, että pystyy hyppäämään keskellä ilmaa. Tässäkään enempä. Okei. Ja jatketaan sitten kohta seuraavassa kentässä. Seuraava kentän te olette jo nähnytkin. Ei tarvitse tätä uudestaan. Eli nyt saan ton Kerberosin tapettua ja mä sain nyt sitten level 2 tälle Swordsmasterille. Eli lokataan viholliseen, mennään just siihen päin ja pannaan sitä rikosnappia. Eli miekalla se heittää sen miekan sille ja sitten tällä Kerberos Nunchakulla se vetää tommosen jääjutun. Mä en oo vielä kokeillut sitä ollenkaan. No, miten mä olisin mukaan voinutkaan kokeilla, kun tää vasta tuli, mutta siis... No, mä tien. Mutta nyt mennään eteenpäin. Mä voisin näyttää tän loppupaikan. Näyttämättä teille, niin näytää kenttä tuulista. Nähän tää kovin pitkä kenttä ole. Se madonkin onnistuu hakkaamaan aikalla yrityksellä sinä normalla. Ensin tämä. Ja jumisi. Massive statue the great stairs in the of the world tower. The skeletal angels appear to be skirmish. Smirking. Tällä oikealla puolella mitä jostain näin. Ei kai. Siinä... Tässä on tää tuliovi, niin vaikka siihen menisi, niin sitä ei menetä mitään. Mennään eteenpäin. You
saman, että tää Dante tekee rihoksiin. Sulle hyvä, että tää on ihan tyyppää. Joo. Ai perkele. Silloin. To the queen with the will of the thunderstorm, I bestow the soul of steel. Okei. Okay. Sen tämä. A luminescent object shines brightly from inside the cage. Sanoinko mä sitä, mutta tässä on nämä patsat, niin mä ihmettelin ekalla kertaa sitä väsyneen sitä, että miksei tää voinut mennä ylös, että siinä vähän oli siinä, että oli nämä joo, niin, kiitokset kapteeni 13, joka antoi mulle pienen alkukipinän tällaiselle kokeilulle, että lasin niinku yrittämiselle, että saisin stereonoksen päälle ja tälleen. Sitten kiitos kaverilleni Ximigdalle, joka omistaa Windows 7, jota auttoi mua tän käytössä. Sitten viimeisenä kiitokset Plantgrowthille, joka no kysyin häneltäkin apua tämän suhteen. Hänellä on nämä peliasetukset tälleen. Sanoin, että tuolla Windows 7 pitäisi pystyä niin jotenkin onnistumaan tekemään silleen, että tämä oma ääntä ei kuulisi.
joku osaa auttaa sitä, niin... Sanokaa toki. Miten sitä okei. Onnistunut saamaan. Samalla kun mä puhuin tossa puhuin, ettei varmaan puhuitte noin kaikki.